No niin, Veiterän haastattelussa tänään Toni Taalikka. Huomenta. Mukava, että oot palannut vihreisiin. Ruotsin reissulla oli tietenkin jo mukana. Miltä tää joukkue vaikuttaa tässä vaiheessa kautta? Hyvältä vaikuttaa. Päivä kerrallaan mennään eteenpäin ja saadaan ajettua uusia ukkoja sisään ja peliä siitä pikkuhiljaa kehittelemään. Eilinen ei nyt ihan putkeen mennyt, mutta lähdetään tänään parantamaan. Kyllä. Miten päädyit välivuoden jälkeen Veiterään vai oliko se luonnollinen siirtymä? No se oli ihan luonnollinen. Ei siinä ollut mitään epäilystä. Tietysti kävi tuo lopettaminen jo ihan vakavastikin mielessä, mutta sitten sain vähän puhuttua mukaan siihen ja mikä sen parempaa kuin sitten lähtee Veiterästä vielä yrittää. Kyllä. Ja tietenkin vuorossa olisi näitä niin sanottuja peruskysymyksiä. No, tulee. Lempiruoka. Mannepata. Lempijuoma. Maito. Lempiväri. Violetti. Lempielokuva. Poliisipoika. Ja sitten sana-assosiaatioita. Eli sanon sanan ja sanot mitä tulee ensimmäisenä mieleen. Pitääkö Arto Nyberg? Kampparit. Musta. Veiterä. Jytise. Jääpallo. Pakkanen. Oulu.